Nikola. Moikka. Hei, jääkää tänne meidän kaaville, kun me jäädään aina tänne koulun sisälle vielä. Jää. Me halutaan lähteä vielä. Me tutkitaan näitä paikkoja. Hei, mennään tänne piiloon. Joo. Hei, mennään tänne ylös. Joo. Nyt voi varmaan mennä jo. Joo, mennään. Tylsää. Mitä tehdään? Hei, ollaan tuttu työtehtävää. Joo. Hei, Julia leikkaa tehtävää. Joo. Tee kaksi kamerapyörää. Tehtävä. Hei, annetaan Iidalle sitten. Tutuus vai tehtävä? Aatu! Missä Aatu? Missä Aatu on? Se on mennyt.
ajaa koulun sisälle koulun jälkeen. Niin. Levi! Levi! Älä yritä! Otetaan se koulun jälkeen! Kiitos kun katsoit videon ja laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte ja kommentoikaa, jos haluatte jatkoa. Moi!